sen silloin aina kun tuli koulustakin, niin akuankka otettiin ensimmäisenä käteen, mutta sitten tuli se käsky, että läksyt pitää tehdä ensin. Ja sitten läksyt tehtiin ja sen jälkeen niin mä tein muutaman voileivän ja niitä syödessä sitten luin samalla aina sen akuankan samalla päivänä, kun se ilmestyi. Ja mä joka keskiviikko odotan postia tavanomaisesti enemmän. Se on lapsessa aikaa. Lapsena aina silloin oli postilaatikko, mihin piti juosta. Niin tuli välillä juostua postilaatikolle pariinkin kertaa ja vaan katsomaan, että joko lehti on ilmestynyt. Tämä on traumaattinen suhde, että niin mulla on tullut omalla nimellä vaan vähän reilu kaksi vuotta akuankka. Sitten se raukkamasti siirrettiin Pikkuproidin nimelle. Se on, mikä varmaan moni samaistuu siihen keskiviikkopäivään, kun kävelee koulusta kotiin ja menee postilaatikolle. Ja sitten siellä on akuankkalehti ja yleensä siihen kuuluu joku pieni leipä tai välipala, minkä kanssa se sitten luetaan. Se on kyllä, tulee rakkaita muistoja lapsuudesta kyllä. Siis mä ennen silleen odotin, mutta nyt mä en niinku edes huomaa, kun se aku tulee. Meillä se on viime aikoina tullut yöllä. Tavallaan mulla on vähän niin kuin sellainen periaatekin, että akuankka pitää olla aina saatavilla. Että se on mulla yleensä koulussakin repussa mukana. Siis jollain lailla sellainen, että voi ottaa sen hetken ja lukea. Ja mikä parasta, että pääsee rentoutumaan hyvän suomen kielen parissa. Että tuntuu, että tämä aika on niin kuin aika täynnä pakkoenglantia, jota niin kuin tulvii sosiaalista mediasta ja muualta niin kuin jatkuvasti. Niin se, että saa niin kuin hyvän suomen kielen kanssa olla tekemisissä niin kuin säännöllisin väliajoin, niin se on kyllä tosi tärkeää. Paras paikka lukea akuankka on kyllä ehdottomasti oman sohvan kulma. Paras paikka lukea akuankkaa, niin se löytyy ihan joka paikasta. Joka paikassa. Meillä on niitä ihan joka paikassa ja on kiva lukea niitä ihan joka paikassa. Se on kyllä Nellan kohdalla ihan totta, että Nella lukee niitä ihan joka paikassa. Kyllä mä tainnut olla semmoinen sohvalukija. Kerran kun mä olin tuolla mökillä, niin musta oli ihanaa lukea semmosessa niinku riippukorituolissa. Siis se oli semmonen simpukan muotoinen, että sinne pääsi sisään vaikka sateen suojaan, niin siellä oli ihanaa lukea. Mä en tiedä minkä takia mulle tulee akkarista mieleen näkkileipä ja lauantai-makkara. Ja lasi kylmää ja punaista maitoa. Ja tässä tarvitaan mennä just niihin koulun jälkeisiin aikoihin 70-luvun loppuun. Kyllä täytyy sanoa, että juomat ja syömiset pidetään akuankan ulkopuolella, ettei sotketa taidetta, että syödään sitten erikseen. Mä tykkään varsinkin kesällä lukea akuankaa aina jossain ulkona. Vähän jotain välipalaa, vesimeloni tai mehua mukaan. Ja esimerkiksi tänään viime kesänä tuli tuolla Aurajoen varressa luettu useampi lehti. Mä muistan itsellä niin kun sen, että kun mä oon ollut joku nellanikäinen suunnilleen, niin silloin oli ihan parasta niin kun lukea. Silloin kun oli kipeänä, niin maata vaan sohvan tai sängyn pohjalla ja silloin lueskella just näitä. Varmaan näitäkin lehtiä, mitä mulla on tässä mukana. Meillä on tässä mukana tällaisia mun vanhoja ja sitten on Nellan ihan ensimmäinen akuankkaan liittyvä kirja, minkä Nella on sitten yksivuotislahjaksi multa saanut. Mutta tosiaan nämä mun omat suosikkilehdet, niin nämä on nyt kohta 25 vuotta vanhoja ja ihan yhtä lailla sopii tähän päivään Nellan luettavaksi kuin mullekin silloin. En silleen ole sellainen keräilijä, että ne pitäisi olla muoveissa, vaan kyllä ne on tehty lehdet luettavaksi, mutta mä yritän pitää ne hyvässä kunnossa niin, että ne säilyy ja ne on hyvässä järjestyksessä. Mulla on lehden lisäksi kaikki akuankataskukirjat, mitä on ilmestynyt, ja Roopesetä lehdet, hyvin paljon muitakin. Meillä on kotona melkoinen ankkalinna, että autotallin varastosta on erotettu useamman neljän huone ihan näille akuankoille. Ja siellä on kaikki akuankat vuodesta 70. Mä olen sikäli onnellinen asema, että silloin muksuna, kun niitä on alkanut keräämään, niin mä oon silloin päättänyt, että sit kun mä nää kerään, niin kaikki pitää olla ensipainoksia. Et löytyy esimerkiksi postikortteja ja sitten ostin postimerkkejä, jotka oli ilmestynyt sitten, kun akuankka täytti 50 vuotta Suomessa. Useita näitä paksumpia teoksia ja kokoelmia. Ja myös ulkomaisia akuankkoja on tullut tuotu ulkomailta, että niitäkin on
noin 25 eri maasta. Kirppikset löytyi niin kuin ensimmäiset 100 ja sen jälkeen alkoi olla vähän haastavampaa, että sit piti lähteä niin kuin oikeasti miettimään, että vaikka jostain divareista. Väli oli iso selittäminen, että minkä takia mä haluan laittaa vaikka Akuankatasku-kirja numero 1 150 euroa. Vanhemmat ei meinannut ymmärtää sitä millään.